Blockfestillä ollaan, vuosi on 2018 ja vieressä istuu, no voisiko sanoa jopa kaima, pastori Pike. Pastori versus pastori Pike. Ja todellakin. Miten äijällä on mennyt? Me nähtiin täällä blokeilla viime vuonna vuosi 2017. Mitä sulla on tämän vuoden aikana tapahtunut? Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu ja sanotaan näin, Emma Gaalan jälkeen mä oon pitänyt semmoinen aika hiljaisuuden. Niin tehnyt, ollut vaan studioilla ja tehnyt vaan uutta levyä ja musiikkia ja pikkuhiljaa mennyt asiat eteenpäin. Ja alkanut coachaa noita junnu, futiscoachi, niin ottanut senkin asian nyt vähän niin kuin vakavaksi. Pikkuhiljaa nyt. Niin, elit 2016-2017 tosi kovassa somehaipissa ja nyt pidit vähän aikaa hiljaiselua. Mikä sai sut tekemään tämmösen ratkaisun? No, tuli toi Universal Deali. Se sai mut silleen niin kuin miettimään, että mitä mä haluan tehdä musiikilla. Ja mitä uutta mä haluan tuoda Pikeltä, niin kuin pastori Pikelle. Niin. Se oli semmonen, että niin kuin, se on vähän niin kuin vaikea sanoa, mutta se on niin kuin, tai silleen, että mä haluan tuoda enemmän niin kuin mun tunteet esille. Aika hiljaa. No, vähän vaikea sanoa, sori. Mä en ikinä ollut jäis. Mutta se on ollut silleen, niinku, mä oon miettinyt, niinku, mitä mä haluan muralle. Se on niinku, se, mikä on pysäyttänyt mut ja minkälaisia biisejä mä haluan tehdä. Ja nyt mä oon löytänyt sen ja nyt on hyvä lähteä taas uusiksi. Ja uusia tuottajia on tullut vastaan. Todella hyviä tuottajia, mistä mä oon todella ylpeä. Ja mä odotan ne biisit, mä pääsin julkaisemaan. Millä tavalla sä oot musiikillisesti muuttunut? Herkemmin ja mä puhun enemmän faktoin. Miltä sun tulevaisuus näyttää tällä hetkellä? Mitä on luvassa seuraavan vuoden sisällä? Sanoit, että uutta levyä on kasassa. Mitä me voidaan odottaa sulta? Ainakin nyt tänä vuonna lähtis, mikä on ollut iso juttu mulle nyt, että Hullut yli verkkarit meni Stokkalle nyt myyntiin. Se on ollut mulle semmonen tavoite, että jes, vihdoin mä sain sen. Ei muuta. Mitä musiikillisesti? Musiikillisesti se tulee olemaan aika iso, sen mä sanon. Onko se edelleen hullu tyyli? Todellakin, se on vaan next level. Kiitos. Kiitoksia sulle, hei.